Mitä jätkät? Kato Taalasmaa. Se tulee jokin limudiskoa. Tuolla kunnen voimojaamaa. Me ottaa. Onko se alkoholi? Onko se alkoholi, se kysyy? No totta kai se on, ja kunnolla. Tarkistu vaan, että on tarpeeksi promille. Bileet voi alkaa. Pelle on saapunut paikalle. Tyrin tavaraa. Näistä on. Vanessa. Cheerleadereiden johtaja. Onko Villa Vilkussa vai silsilmällä? On vai? Näet sä nyt? En oo sikin uskonut. Kande varmaan toimeeksi muuttaa mielensä. Tulisit sä tanssiin? Mä en oikein osaa. Mut sä oot cheerleader. Mut sähän kuulemma tanssit enemmänkin. Voisit sä näyttää? Ehkä mäkin sit uskaltaisin, please. Mä sulle, baby, mitä vaan. Sussa on jotain samaa kuin Justin Timberlakeissa. Oh. Osaatko mitään muita muuveja? Toi Tallen kanssa yksi suunnittaa. Voit sä tehdä jotain? Sinulla on itseäsi ihan totaalisesti. Kai se mun syy, en mä sitä pakottanut tonne Joroon. No mitä nyt? Kaikki nauraa sulle. Iida, älä nyt pilaa Tallen showta. Niin just. Taale. Jengihän käy ihan kuumana. Sä oot vaan niin kännis, et sä et tajua mitään. Sä musta sykkää siitä, että mulla on säätö jonkun toisen kanssa. Joo, oon. Mä oonkin aina halunnut tollasen kännisen reppanon. Eiköhän me lähdetä tekemään vähempää tuttavuutta tonne Soundtuolle. Irti musta. Luuletko, että mä oikeesti lämpenisin? Sä et oo Justin Timberlaken nähnyt, värissä on missään. Eikö sun tanssiliikkeet tehnytkään vaikutusta Vanessaan? Olis tosiaan pääsis meidän piireihin. Mikä Pelle. Lähdetään menee. Sä ootkin ankea tunnelma. Talle, herää! Osaat sä tekohengitystä? Soita ambulanssi!